Meillä on seuraava lajikokeilu kokeilussa, nimittäin keihään heittoa. Meillä on kaksinkertainen Suomen mestari Jenni Kangas tänään opettamassa minulle ja setämiehille keihästä. Ja me siis tehdään ihan kunnon lajitreeni Jennin mukana. Just sanottiin, että joudutaan hölkkäämään. Antti sanoi, että sehän ei juokse, mutta se on nyt hölkkää, niin se ei ole juoksemista. Niin se menee vielä. Me ollaan kuvattu setämiesten kanavalle keihäheittoskapaa pari kuukautta sitten, niin tänään ehkä tulee siitä revanssia. Antti voitti sen viimeksi kyllä ylivoimaisesti. Mutta Jenni, nyt voit ihan vaan käydä nopeasti läpi, että mitä me tullaan tänään tekemään. Okei, me tehdään siis aika perinteinen lajitreeni. Mulla on kausi lopulla, niin mä pystyin vähän kikkailemaan sinne ekstraa ihan näitä miehiä varten, mutta lämmittelyn jälkeen vähän liikkuvuusosiota, sitten tehdään keihäskordeja, keihäsjuoksuja ja sitten ruvetaan pikkuhiljaa heittämään pienemmästä vauhdista pidempivauhtisiin heittoihin. Okei. Aika usein yksin treenaa, niin hölkkääminen on oikeastaan ainut vaihtoehto, että saa kroppaa lämpöisiksi. Mutta sitten kun mulla on niitä nuoria, niin niiden kanssa joskus pelaillaan, että saadaan. Mä ajoin tänne kyllä perslämppäri autossa päälle. Se pitää heittää aina. Niin. Lämmittelee. Peettikin sanoi, että ne lämmittelee, joilla on kylmä. En ole näin pitkään matkaa juossut kyllä. Kenen mun pohkeet kramppaa? Mulla ei mun kramppaa. Sen verran lämmin. Yksi kierros riittää ihan hyvin. Joo, niin riittää. Lähdetään takareisi, pumppaus 3 kertaa. Sitten lonkan koukista ja pumppaus, eli etujalka koukkuu. Sitten tänne jalat, kädet jalan viereen. Tänne pumppaus. Kierto jalan puolelle 3 kertaa. No. Sitten tipahdatte tästä polvi maahan, tulee pakara. Tänne vähän pumppausta. On hakee vähän omaa kiertoa. Sitten perseelle takajalka koukkuu. Ja sen mä tässä hajotan jo itse. Ja tänne takajalalle vielä muutama kierto. Sitten haaraistunta. Täällä voi vähän pyöritellä niin alhaalla, kun pystyy pyörittelemään. Ai. Se yritän nyt. Tulee vähän lähentäjävenytystä ja selkää. Mulla on niin lyhyet kädet. Ai. Kyynärpäätä tuohon polven viereen. Ei, käsi täältä yläkautta kurkottaa niin pitkälle tuonne käteen, kun pääsee. Tulee vähän kylki. Ja toinen puoli. Sitten sen jälkeen samasta asennosta ristikkäin kosketatte varpaita. Käsiä voi pikkuhiljaa laittaa kauemmas. Tai sitten niin lähelle, että yltää. 3 kertaa per puoli. Sitten sama asento ja mun ihan ehdoton lempivenytys ennen heittämistä. Jalka tästä yli niin kauas, kun se menee. Tulee pitkä venytys tuonne kyljelle ja alaselkää. Ja palautus ja toinen puoli. Ihan hyvältä näyttää. Konttausasennosta tehdään taas yhdistelmä, eli tehdään kierrot. Ainakaan säärii tonne alustaan niin paljon kuin lähtee. Käytte tuolla. Edelleen painatte sääriä ja kierrätte toiselle puolelle niin paljon kuin lähtee. 3 kertaa per puoli. Yrittäkää painaa ne sääret sinne lattiaan. Keihäheitto vaatii jonkin verran sitä liikkuvuutta selässä, rintarangassa, olkapäislantiossa. Mites mä oon joskus kattonut kehän heittovalmennukseen liittyen seminaariin ja siellä oli, että olisi jotkut senttimetrit, mitä naisilla pitäisi mennä niin kuin keppi tonne on yli ja sitten miehillä omat. On. Mitä se on? Mikähän olisi virallisia? Mun mielestä naisilla saattaa olla jopa no alle 60. Voisiko se olla joku 5-5? Muistelisin jotain tollasta. En oo itse koskaan pystynyt, enkä aiokkaan pystyä. Ja miehillä on vähän vähempi. Varmaan 1,5 kertaa se ehkä. Ei se niin vähän. Tai siis et, sanoisin, että se menee sinne 70. 75, niin. Olisiko? Saatko alle metri? Sitten naama läheltä tartani ja selänvenytys tänne. Ja täälläkin voi vähän pyöritellä. Niin kämmen tälleen ylöspäin ja sit heitätte sen jalan yli sinne. Ja. Saattaa kiristää vähän eri tavalla. Ja toiselle puolelle kanssa muutama.
Mä pidän tän heittokäden puolella kauemmin. Käytät sä vasuri? Joo, kyllä mä annan sen verran tasoitusta. Sitten on vielä kaikista tärkein keihään heittää venytys, eli takakapselin venytys. Heittokäden puolelle kyljeltää. No nyt on hyppukaa. 90 asteen kulma. Ja sitten rannetta lattia. Koittakaa maata sen olkapään päälle, että olkapää ei pääse nousemaan, että se tulee se venytys sinne. Suunnilleen tässä on se kulma, mihin se pitää mennä, että se käsi pysyy ehjänä. Onko mulla melkein siellä kulmassa? On. Koko ajan kokeilette vähän lyhentää sitä väliä. Molemmat kädet suorana. Heitit sä jo, miltä se kuulostaa? Me voidaan tänään teknisesti yrittää mahdollisimman oikein. Mutta tuolla liikkuvuudella niin sulla varmaan pitää olla vähän erikoinen se tekniikka. Omanlainen. Katsotaan. Mitä tää kohtaista? Tähän tarkoitukseen tää ei ole nyt tää 100 metrin mitta ihan opti. Elikkä tää on nyt sun maksimi. Joo. 45 senttiä pitkä. Nollasta. No se on 1,10 m. On siellä 30 senttiä, 40 senttiä varaa ainakin ottaa niin pois. Metri. Metri. Tää metri on ihan tarpeeksi. Tässä pitäisi olla joku indeksi, kun Antilla on niin lyhyet kädet. Että. Niin. Ainakin tämän verran menee. Tässä on kapeat hartiat. Niin, sekin vielä. 75. Mulle on töissä tällaista kerrottu, että joskus on keihästä heitetty kiehähtämällä. En ole kokeillut, enkä aio kokeilla. Se on lopetettu tietyistä syistä. Se ei ollut kauhean turvallista. Niin lähetään hei muuten. Nyt teidän keihäsote, se olisi varmaan ihan ensimmäinen, niin kuin ennen jo keihäsjuoksuja, koska Jesse ainakin piti keihästä näin, kun se heiti. Tämä ei nyt ehkä ole se kaikista paras. Keihäs koko kämmenellä, 2 otevaihtoehtoa, tai oikeastaan 3, mutta 2 yleisintä. Peukalo ja keskisormi tänne narukerän taakse. Peukalo ja keskisormi. Täällä koko kämmenellä, sit keskisormi, peukalo ja etusormi tulee tonne keihään vartta pitkin. Okay. Vähän tänne sivun taakse. Näin. Ja toinen on sitten, että on peukalo ja etusormi. Ja... Tää on varmaan. Joo, mut mä kokeilen uudella, koska tässä voisi olla niin kuin, mistä se johtuu, että toiset heittää täältä ja toiset täältä? Se on varmaan vähän tottumiskysymys. Mä luulen, että lapsille, ainakin itse on ensimmäisen otteen oppinut, että on peukalo ja etusormi. Ja sitten mun aika eli Kantti voi jatkaa nuorena sinua kuitenkin jo vaihtanut tähän keskisormiotteeseen. Joo. Mut aina keihäs kämmenellä, ettei ikinä jää tällaista mitään koloa sinne. Et kämmenellä rennosti, peukalo, keskisormi, etusormi tuolla. Joko tämä tai sitten peukalo ja etusormi. Mut molemmat sormet, 2 sormea pitää olla narukerän takana. Ja se perustuu ihan siihen loppuvetoon, että se saatte sen kaikki käyttöön. Tuntuu jotenkin tosi niinku urheilijalta melkein. Jämäkältä. Vähän helpompi kuin tää. Ottakaa ote. Keihään paikka tuossa kasvojen lähellä. Kärki vähän alempana kuin perä. Ja sit kun te juoksette, niin ei mitään tällaista eikä tällaista. Vaan sit se pysyy tossa. Otatte vaan ihan kevyen juoksun täältä. Sä menit kuitenkin ette. Niin meni. Hyvä. Pysyy hyvin. Mitä? Väärin. Tää on alkuvauhtijuoksu. Eli et laita vielä kättä taakse, vaan tohon noin rennosti. Ja. Tohon pään viereen. Tuut suoraan. Joo. Noni. Parempi. Sieltä. No niin. Ihan hyvä. Tää oli nyt se helppo. Sitten tehdään ristiaskelijuoksua. Tää on varmaan mielenkiintoinen. Sama ote. Muistakaa aina sama ote. Sama ote. Keihäs taakse. Korkealle. Täältä hyvä pito. Ei roikoteta täällä. Kyynärpää ei ihan jäykkänä. Eli vähän rentoutta sinne. Kärki huitelee jossain tässä otsan ja posken. Joku pitää tosi alhaalla täällä, joku täällä. Se on ihan tyyppikysymys, kuka haluaa missäkin. Sitten lähdette juoksemaan ristiaskelia. Tässä vapaa kädellä on sellainen rooli myös, että myös se ohjaa teitä tonne. Sekään ei kuuluisi huidella ihan hirveästi missään. Te oikeastaan täällä niin kuin yläkerrassa pysytään paikallaan ja jalat tekee. Ja sitten se ristiaskelijuoksu menisi tästä näin. Kun sä lähdet juokseen, niin älä valuta alas. Meneekö mun tää jalka tänne etupuolelle? Joo.
Kristiaskel juoksuisi aina se sulla näin tai vasen eteen. Hyvä. Käsi vähän ylemmäs. Hyvä. Yes. Kärki lähellä otsaa. Ei kun etupuolelta vaan. Kärki lähellä otsaa. Ei kun etupuolelta vaan. Miten näin? Ongelmia, jos aiot tehdä tällaisen yhtäkkiä, niin... Eikö täältä saisi silloin ladattua vähän niin kuin tuo? No voit sä kokeilla. Jämäkästi. Ja sitten vaan eteenpäin. Vittu! Hyvä. Tämä on hyvä. Siellä oikein toi vapari ohjaa hyvin. Kyllä. Sieltä. Nyt on. Loistavaa. Keihäänheiton vauhtijuoksussa on kolme osaa. On tää alkuvauhtijuoksu, mikä tehtiin eka. Ristiaskelijuoksu, joka päättyy ristiaskelhyppyyn. Sillä hypyllä tehdään se rytmi siihen heittoon, että sitten se saa ladattua kaikki. Eli nyt tehtäis vielä viimeisenä jatkuvia ristiaskelhyppyjä. Nyt menee mielenkiintoista. Sama homma, sama asento. Vasen aina ponnistaa ja vasemmalta puolelta oikea aina ponnistaa. Pelkkiä hyppyjä. Eli hyppy, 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 hyppy. Ja näytätkö uudesta? Suurin ongelma on se, että täällä pitää edelleen pysyä kaikki vakaana. Joo. Tulee hyppyjä. Eli sä hyppäät. Eli me hypätään Antinkaan vasemmalla. Joo. Vasen ponnistaa ja oikealla polvella viette tonne. Joo. Sinne. Joo joo. Hyvä. Niin se sillä, joo, tolla tolla. Joo. Ja käsi pysyy ylhäällä. Siellä. Sehän on. Ja hyppyjä. Loistavaa. Nosta taas kättä vähän. Joo. Noin. Mitkä kengät tässä niinku muuten pitäisi olla? Onko keihän heitto omat? On piikkarit. Sitten kun heitetään. Näitä voi tehdä lenkkareilla myös ihan ilman. Miten se on muista piikkareista? No ne on vähän samantyylliset kuin korkeushyppypiikkarit, sä näit ne. Joo. Eli takana on 4 piikkiä myös. Pohja pitää olla sellainen aika jämpti. Että se ei voi olla, kun sä lyöt sen jalan siihen, niin että se falskaa joka puolelta. Sitten vaan laittanut ne turvakengät jalkaan. Niin tähän asti aina. Olisiko juomataukoja ruveta heittää? Pistoheitto. Lähdetään siitä liikenteeseen. Sama ote keihästä. Mahdollisimman korkealta käsiä. Tähtäätte kärki alas, et se ei lähde yksikään heitto tonne. Oho. Pistoheitto olisi tollanen. Ai tähä. Mä meinasin, että heitetään niinku tohon johon. Voi heittää siihenkin. Ei, Jesse sattunut. Eli tosta... Jesse ei kyllä pistoheitto. Käsi korkealla. Ei oo väliä nyt tässä kohtaa vielä, mitä teette jaloilla. Kunhan se on se vasen jalka edes, kun oikea heittää ja toistepäin. Miten se tarvitsee? Sitten vaan. Pystyyn, kun se... Toi mun ensimmäinen oli parempi kuin toi. Kokeilkaapas. Ja nyt te... Missä se etusor? Nyt helpottaa, kun nostat kättä vähän. Vai eikö nyt heittää paremmin tonne pistolle? Hyvä. Noin. Antilla on niin pieni kämmenet se heittää. Siis... Kuma Antti. Joo. Pidä vähän lähemmäs kärkiä. Ei sitä tarvitse pelätä. Sulla on mustelmia muutenkin joka puolella. Ja tästä vaan? Joo joo, ja sit otappas nyt. Nyt jos sä tähtäät alas, niin sä et voi tähdätä tonne. Niin vielä ylemmäs. Ais. Kokeen siitä. Se oli just A-pistari. Niin eli sun pitää saada se loppu heitettyä. Tässä on nyt kyse vielä siitä, että sä ranteella räppäät sen. Aivan. Tuhoat sen maan. Mä aina sanon mun nuorille, että tuhotkaa. Ootappa ylemmäs. Sieltä. Tästä? Jep. No se tuli kärki edellä, se ei ollut ihan pistänyt. Voitin tänne jo. Ehkä tässä tarja vielä helpottaa se, että otatte vähän linjausta eteenpäin. Saatte edelleen käsi korkealla, kärki pysyy alhaalla. Otatte vaan pari askelparia ja tosta tohon maata kohden. Elikkä mä olin nopeasti helpotat kättä, niin siellä joo, pidemmän menee pidemmän. Yrittäkää saada se fiilis, että te viette sen loppuun asti sinne alas. Et jos se pääsee keihäs irti tässä näin, niin ei se voi tulla pistarin. Joo. Heittää se tiukasti. Käsi korkealla, pidä kärki tossa noin. Ja sit vaan maata kohden. Tähtäät vaikka tohon maaliviivaan. Hyvä. Se oli pistari. Jää! Heti toisella. Jää.
No niin, käsi korkealla, kärki siinä. Jep. Toi ei sattunut mulle käteen. Hyvä. Se oli pisteri, mutta se oli pidempi kuin pynnys. Ja se, miksi mä ajattelin näistä pistareista, on nimenomaan sen sun olkapään liikkuvuuden takia. Koska jos sä oppisit heittää vähän korkeammalta, niin sitä vähemmän se sattuu sun kyynärpäähän. Kaikki, mikä kiertää täältä, niin tulee aika kova paine sulle tonne. Sulla on kuitenkin jonnin verran voimaa siinä. Niin kun. Voiman takia. Niin, mutta kun siellä ei ole mitään nopeutta, joo, niin ei se varmaan ole. Hyvä. Ne oli pistareita. Yes. Käykää hakemaan, jos mä heitän nämä omat vielä. Mitä? Mitä? No ei mut ihan oikeesti, kun just kun näit niinku huippujen suosituksia pääsee näkemään livenä, niin se on ihan eri kuin telkkarista kattoo. Kyllä. Mitä sä veikkaat, että paljon siis tollain rentoheitto on? Kun Antti sanoi, että se heittää 5-5. 4-5, 4-8 ehkä, 4-8. Mutta niin ehkä. Nyt 4-8 heittäjiä aina baarissa kaikki, ketkä on niinku joskus käynyt. Että... Näitä sanoit, että 4-8 meni ala-asteella jo. Samanlainen kuin äsken. Mut nyt te vaan niinku viette sen vaan vähän kauemmas sen heiton. Saa heittää pidemmällä. Niin. Mut edelleen ette te laita all in, vaan ette te viette sen heiton loppuun vähän niinku pistarinomaisesti. Oho. Jaa. Nyt siinä kävi just näin täältä. Koskiko se? Ei itse asiassa. Ei vielä. Mut toi voi koskee. Noni. Tässä pistää. Hyvä. Jos joku haluaisi lähteä ihan huvikseen heittää keihästä, niin onko se niinku järkevämpi aloittaa sille, että tekee alkuun pistareet, ettei lähde siihen täyteen matkaan, vai miten se lähtisi niinku ihan, jos haluaa vaan salin tai lenkkeilyn lisäksi käydä välillä heittää keihästä, niin mistä se niinku lähtisi? Siis mä lähtisin kyllä aika lailla jostain tämän tyylisestä. Ja tosi usein on se sitten nuori kloppi tai vanhempi ihminen, sehän haluaa heti heittää täysiä kädellä. Ja sit se keihäs on jossain niinku täällä ja tuolla. Niin sellainen, niinku, että lähtee heti hallittamaan sitä keihästä, että se on kärki lähellä otsaa, käsi tarpeeksi korkealla koko ajan. Et ottaa sitten vauhtia tuolta tai tästä parista askeleesta, että niinku pitäis siitä huolen, että se käsi on oikeassa paikkaa. Sit pystyy ruveta hifistelemään vauhtia ja muuta teknisiä juttuja. Ja aika usein me lapsillekin, jos on vetänyt, niin pistarilla eka ja sit me lähdetään nostamaan korkeutta. Mut nytkin, jos mä sanon teille, että nyt saa heittää korkealle, niin sit käy tosi usein näin. Ja tätä me ei toivota. Et sit se korkeushan tulee täältä tukialan kautta lantio nostaa tonne sen. Mikä se kulma on, mistä sen niinku pitäis lähteä? Mikä on, niinku, jos mikä on optimikulma? Ehkä miehillä huippuheitot. Mä sanoisin, että kulma 36-38. Joo. On korkeampiakin, on matalempiakin, mutta mä luulisin, että se on se optimi. Ja naisilla ehkä 34-36 voisi olla optimi. Eli ei ihan hirveen iso kuitenkaan niin. ole. Ja siis en mä tiedä. Voiko mä sanoa, että miehillä ja naisilla on eri optimikulmat periaatteessa? No, 36 on aika lailla se. Mä ite, mun heitot on matalia, mä heitän 32 kulmaan. Ja kaikki sen yläpuolelle on mulle niinku plussaa. Mun pitäisi saada vähän nostettua. Mut niin, seuraava vaihe. Nyt otetaan se hyppy. Itse tykkään tehdä niin, että otan pari kävelyaskelta. Sitten se ristiaskel hyppy ja tästä lähtee heittämään. Elikkä se hyppy tulee samalla lailla kuin äsken hypitte. Jatkuvasti, niin sen kävelyaskeleen jälkeen vasurilla ponnistus, oikee eteen ja tonne tuki alkamaan. Onko vaikee? On. Mä pistän, mä pistän yhden. Nui. Niin toi on sun asteikosta, mitä puhuit 50. Toi on jopa 80. Käytäs Jesse, sä nyt ensin malliksi. Nauretaan ensin käsi sulle. Käsi ylhäällä, sit se hyppy ja siitä heitto. Ja nyt sun kohdalla on erityisen tärkeää, että se käsi on aivan helvetin ylhäällä. Ihan loppuun asti. Muuten sä et pysty heittämään sitä niin luonnollisesti kuin mahdollista. Ei! Aika hyvä. Helvetin hyvä. Siinä oli hyvä hyppy ja hyvä rytmi. Ei tullut jarrutuksia. Keihän asento hakee vielä, joo, mutta teknisesti aika hyvä. Mä heitän täältä pari. Aha. No ehkä päästetään Mika vähän. Ota se munkin keihä. En ota. Otathan.
Tää on ehkä niinku näistä lajeista, mitä on kokeillut, niin vaikein. Et onhan nyt korkeushyppykin ja silleen, mutta tässä on niin paljon kyllä muuttuvia asioita itselle. Katoa se voima tuolta. Ei se. Matkalta viin. Ja se on varastoitu. Ei nyt se tonne on. No tonne asti ja se meni. Jatketaas me tänne. Mennään me tänne päin. Ristiaskeleet plus hyppy. Eli nyt tulisi vähän vauhtia lisää siihen. Mä oon yrittänyt tukata. Ristiaskeleet ja hyppy. Ei! Hyvä! Vauhdista oli hyötyä nyt, se ei pysähtynyt. Niin ja siis teki U-käännöksen tuon 100 metrin kohdalla. Hyvä! Mut siis kattokaa, en hävinny no Mikan laskeutui. Vähä heti, se ei varmaan näy, mutta en hävinny juurikaan Mikalle. Tai itse asiassa saatoin voittaa jopa. Saisin voittaa. Oho. Välillä pyörähtää pois koko keihäs kädestä. Pihkaakin löytyy, mutta lähti tuolta. Sano vaan jos jossain vaiheessa meidän pitää olla hiljaa, et voit keskittyä. Ei. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä. Antti innostui jo ihan liikaa. Mä unohin jo kaikki, mutta mä yritän. Hyvä käsi on kyllä. Sulla oli sellainen hyppy-hyppy-hyppy-tekniikka. Mä en... sitä pitänyt hyppiä? Niin joo, mä tein tuon viimeisen osion koko ajan. Herra Jumala! Tippuksi on maa. Se oli ihan hyvä. Minne se meni? Ehkä 5-4. Suunnilleen. Miten paljon näitä heittoja pystyy ottaa per treeni? Vai onko se sitten jotain pistoheit pystyy ottaa 20 tai miten se menee? Joo, siis pikkuheittoja pystyy enempi, mutta aika. Semmoin pyöreä 30 on sellainen heittoreenin pituus. Kääntömerkki ja merkki, mistä lähdetään liikkeelle. Ja kääntömerkki tarkoittaa sitä, että sä tähtäät esimerkiksi oikean jalan siihen ja sen jälkeen käännytään ristiaskel juoksuun. Pikkusen alkuvauhtia kääntöristareihin ja hyppyjä. Käsi korkealle. Hyvä! Hei! Mun mielestä kaikki oli ihan hyvin tässä kohtaa. Tässä kohtaa, kun olisit tehnyt ristiaskel hypyn ja heiton, niin sit se olisi ollut käännetty. Sit sä vaan juoksit sen läpi. Mitä? Oho! Siitä unohtui kyllä jotain välistä. Heitto oli hyvä. Ehkä ei ollut sitä kiihtyvyyttä, mikä Jesseltä löytyi tossa noin. Että... Mulla jäi se ristiaskel päälle. Tossa. Joo, siihen tuli hyppy. Niin, niitä just. Joo. Vauhtia kun ottaa, niin aina heitetään kaksi jalkaa maassa. Eli ettei tuu näitä, että hypystä tullaan ja olla yhdellä jalalla ja heittää. Vaan se tarkoittaa sitä, että aina on se noja sinne tukee. Tää takajalka irtoaa kyllä joskus. Mutta ei ennen kuin keihäs lähtee kädestä. Mulla itse asiassa taisi revetä kylkeä. Nytkö menee? Mikä? Ai. Ette saa puhua mitään, kun mä heitän. Mä rupeen puhuttiin, mitä? Mä katson sitä. Se ei ollut hyvä. Hyvä. Lähes hyvä. Vähän ujailit sen keihään taakse viemistä, se jäi tähän puoleen väliin. Okay. Viet vaan rennosti sen tonne noin. Hei, ihan hyvä. Vähän vauhdista voi ottaa vielä hyötyä lisää. Joo, es heittos. Nyt oli hyvä. Amazing. Herranjumala. Amazing. Se jäi perään vähän. Varsin kolmivitonen on helppo, nelikymppinen kyllä joko. Olisiko 50?
Katoppas. Mulla on muuten naisten keihäänheiton kenttäennätys täällä. Okei. Paljon se on tässä? 60-70. Paljon sä oot heittänyt sitten niinku? 69-8. Okei. Okay. Mä heitin silloin, se oli 2016 kesä, kun mä heitin sen ennätyksen tässä ja seuraavana kesänä paransin Taiwanissa siihen, mikä mulla on edelleen pysynyt ennätyksenä, 69-8. Okei. Okay. Nyt kokeilepa pysähtyä siihen jalkaan, että tuut, kiihdytät ja sitten heität sieltä jalan takaa, että et juokse siihen läpi. Se heitti piruetti. Heittikö se tämmösen kuperin? Heitti, sitten unohti vetää kokonaan keihään, se oli tästä korvalta lähti. Oli siinä tästä muutama viilattava asia. Unohit kokonaan sen. Unohit ladata. Joo, se taas jäi vähän tohon puolimatkaan. Ei se hyvä. Ihan tasapaino. Kato, kun sulla vähän se vauhti täällä loppu. Joo. Et se tyssäs siihen ensimmäiseen hyppyyn ja sit sä otit sen toisen hyppyyn ja sitten oli kaikki vähän niinku valmis. Okay. Eli jos me pitää siihen kiihtyä loppuun asti, jotta siitä vauhdista on hyötyä. Seuraavaksi mä kissin. Meidän pitäisi yhdistää nää, tiiä, että mulla on hyvä kiihtyvyys. Kyllä. No, lasketaan yhteen toi meidän heittojen mitta. Me ollaan samassa kuin Antti. Mitäs Antti nauraisi? Antti unohti jo jotain. Mä unohdin. Ei tarvi mitään, se on luonnonlaaja. Oi! Mä en pitänyt edes kiinni siitä! Mulla oli vähän idea, että heitetään miesten keihällä, jotta myös minä heitän miesten keihällä. Sä heität kierrättämään? Ei. Mä ajattelin, että mä otan maksimissaan ristiaskelvauhdista. Mä en ihan vauhdista viiti heittää. Mutta jos me keksittäis siihen jotakin tasotuslukuja. Mut mä en oo heittänyt pitkään aikaa miesten keihässä silleen, että mulla olisi mitään. Paljon miesten keihässä on painavampi kuin naisten? 200 grammaa. Eli naisten keihässä on 600 ja miesten on 800. Ja 40 senttiä on pituuseroa. Jos mä heittäisin, jos laskettais, että mä pystyisin heittämään 45 metriä, niin miettikää teet tasotukset. No. Onks mä heittänyt yhtään 25 asiaa? Missä se Jessekin? Onks se tämä? Ei, missä se on? Joku se yritti ottamaan sen tosta. Haluatteko te kokeilla naisten keihästä? Oletteko te heittänyt kevyempää välinettä? Joo, me ollaan harjoituskeihästä heitettiin. Niin. Joo. Oliko se naisten keihästä? Joku harjoituskeihäksi te sanottiin, ettei sitten tiedä. Ruskea. Niin. Kuinka paljon tulee lämmittelyheittoja ennen kisaa? Jos ottaa arvokisat, niin yleensä ennen kuin on call room eli callingi, niin sitä ennen on verryttelyheitot kentällä. Osa heittää siellä paljonkin. Sitä en tiedä, mikä on niin kuin yleisin määrä. Itse heitän vaan sitä möykkyä, sitä heittopainoa. Sitten arvokisoissa, kun mennään kentälle, niin siellä on kaksi heittoa. Tälleen Suomen kansallisissa kotimaisissa kilpailuissa, niin jos on vaan aikaa, niin me saadaan heittää niin paljon kuin me halutaan. Ja mulla itsellä on ehkä ennen kisaa siinä kentällä, niin sanoisin kaksi, ehkä 8 heittoa. Mulla on siis tulee ihan hatusta, että paljon mä sitten heitän tuota miesten keihästä, mutta jos otetaan sun kanssa 5 metrin tasoitus. 5 vai 10? 7. 7 metriä. Sun kanssa 20. 15. Joo. Mä saatan voittaa tämän kisan, kun mennään nyt. Ja sulla on 20 metriä. Tehdään niin. Hei, sit meidän pitää löytää joku merkit. Tässä on mun pesäpallomerkki. Mä peitän etiketin. Tässä on mun merkki. Ai niin, setämiehet ei. Ei, Pepsi ei ole lähtenyt vielä. Yliastuminen ei haittaa, mutta Jesse ei saa juosta ton viivan tolle puolelle. Eli tämän ensimmäisen viivan. Ja kaikki heitot, jotka mitataan, pitää tulla kärki edellä, perä edellä, hyväksytty, ei hyväksytä siis. Hyvä! Varmaan heti ennätys! No mut kärki edellä. Tosi. Lasketaanko? Kyllä. Oi.
pärjäsinkö? Mitä? Mitä tapahtui? Mitä? Mitä Jesse äsken teki? En mä ymmärrä. Mä en ymmärrä. Mä en ymmärrä. Nyt on sellainen ilme. Ei. Mitä ei? Nyt se menee tonne vinoon. Lähtenyt pisteenä tonne. Sulla oli hyvät kulmat siellä nyt. Ei. Se oli huono. Karjas unohtu taas. Ja se karjas on se 5 metriä. Joo. Lepäs niin mahdottomasti. Hitta kun vähän huonolla rytmillä, vähän parannettavaa vielä. 3 kierrosta jäljellä. Joo. Ketkä kaikki on kisassa? Neljä parasta. Joo. Neljä parasta. Mietin vaan, otaanko välimittaus vai? Ei. Ei tarvi. Ei. Tätä jännitetään. Joo. Renan. Enemi sano, että se tuli vaan käymään, että ollut töissä. Kattokaa nyt. Tää sun työasu. Urheilun vaatteet. Eikö mä mun T-paita hiki selvästi. Mä oon mun tukisukkahousut. Mulla on niin pahat suonikohdat, että mun on pakko pitää näitä. Mut hei, tota otetta mä en näyttänytkään. Sitten on tää hankaote. Joo, se, mä näytin tätä taas sen näistä. Joo, se oli hyvä kun näytin. Onko se mun vuoro? Eikäkö? Se on sun vuoro. Ei. Lähti nyt vähän tota. Te ette uskokaan miten tiukkaa mulla ja Mikalla on tällä hetkellä. En tota. Aha, mutko se menee noin? Oli taas huono. Joka toinen aivan paska. Ja niin kauan sä oot tota heittänyt keihästä? Puolet elämästäni nyt. Niin, no mä oon 14-vuotiaana aloittanut harjoittelemaan niin kuin, tavoitteellisesti harjoitusohjelmalla. Eli nyt 14 vuotta mä oon niin kuin, joka vuosi treenannut koko ajan. Ei! On! No, nyt on! Tuli
lisää. Eikö yes. Tullutkin? Parani. Mä tempasen! Hali! Parossit! Hali! Ei se vaan para. Aivan sussi! Noin siinä käy kun yrittää. Mitäs tätä ajetaan? Nolla laitetaan tuohon viivalle, vaikka on tullut yliastumisia ja... Mihin kummalle puolelle viivaa? Tälle puolelle viivaa ja laitetaan keskelle. Virallisestihan mitataan sillä tavalla, tuolla on toi 8 metrin V. Niin. Eli vedetään sen keskipisteen kautta. Eli sitten mihin tahansa sä heität tuonne sektorin sisälle, niin se tulee niinku tavallaan oikeasta kohtaan. Jessellä tasan 2.7! Aika kova parannus. Hyvä jumala. Eli jos onkin 28.60. Ei että kun olisi ollut 30, olisi ollut hyvä mieltä. Sä voit ottaa Yrjölän ylimäärä. Kyllä. Ja täällä 33.60. Ai ai ai. Eli mitä se tarkoittaa, mitä mulla pitäisi olla? Vai oliko se 15? Ei kun 7 metriä. 7 metriä, eikä. Niin. Tää oli 33.50. Elikkä 40.50. Riittää. Riittää se. No en mä saa. Niin muuten no. Hei. Olisiko siitä pian muuta? 47.40. Mulla oli 27 tasa. Mä voitin 40 sentillä. Niin, totta. Koska sä sait jumalalta eniten tasotusta. Tää on 5.2.80 suunnilleen keskiviiva. Mulla oli tänään sellainen pisiheitto vähän vajaa 5.5. Ei enää mikään huippukunto tälle kesälle, mutta eipä se ole. Eipä se ole kesäkään enää. Ei ole kesäkään enää. Niin. Kuten kuulitte, Antti hävis, Mika oli kolmas, mä olin toinen, siis tasotuksien mukaan. Mm. Joo, no sit ei siinä mitään. Joo. Näin se meni. Oli kyllä mukavaa heittää. Oli siis. Joo. Kyllä tässä jotain oppii uutta. Ja kukaan ei hajonnut. Ja mikä ei ole käsikipäin. Ei muu irtoskierteekaan. Mä heitän 3.5 ensi kesänä. Mä hyppään kohikautta 140, kuulaatyönen 15 metriä. Siis nää tulee kaikki nauhalle. Niin. Tai siis ja naisten aidat juoksen alle 20 sekuntia. Ja mitä jos sä epäonnistut yhdessäkin haasteessa? No sit mä epäonnistun. Kiitos Jenni ihan älyttömästi, että tulit meille vetää tän teenin. Kiitos teille, oli hauskaa. Jennin ainakin löytää IG:stä ja mistä muualta? Ja Facebookista, Instagramissa Jenskeä kahdella J:llä ja Facebookissa Kankaa Jenni. Kyllä, kaikki löytyy kuvauksesta. Tota... Vetä meidät alipiste. Alipiste. Mitä? Kyllä, kyllä kaikki katsojat tietää, niin, mistä niin, meidät niin, löytää. Aivan varmasti. Eikö tää ole meidän kanava? Seuraavaksi mennään kuvaamaan Jennin kanssa kysymyksiä ja vastauksia, mihin teille on tietenkin tullut. Teiltä on tullut kysymykset. Joo, ja mä yritän osata vastata. Mä luulen, että siellä voi olla aika pahojakin mun keihäs ihmisiltä. Niin, no joo, niiltä voi olla, mutta mun katsojilta ei ole kyllä mitään muuta kuin paljon penkkiä tai Seppo Häty-kysymyksiä.